Tervetuloa Ouluun. Oon täällä tutustumassa 2 Lemminkäisen kesätyöntekijään, jotka esittelevät mulle työmaitaan ja työtehtäviään. Pääsin samalla ensimmäistä kertaa kokeilemaan raksahommia. Päivä alkoi tutustumalla diplomi-insinööriopiskelija Markun kesätöihin. Kerro Markku, missä me ollaan nyt tällä hetkellä ja mitä täällä tapahtuu? Me ollaan Rantakastellissa ja tuonne taustalle tulee tilapäispäiväkoti. Eli te noista konteista teette ihan täysin asumiskelpoisen päiväkodin 8 vuodessa. Ja mikä sun rooli on tällä työmaalla? Kesämestarina on ja vastaava kun jää lomille, niin mä katson, että rakennus tulee valmiiksi. Onko se sitten koulun jälkeen, kun sulla on titteli ja paperit taskussa, niin onko se sitten tämän tyyppistä hommaa sen jälkeen? Se nyt riippuu, että siinä on vaikka mitä mahdollisuuksia sitten. Tai jossakin vaiheessa hallintopuolelle tahtoisi päästä ja rakennuttamiseen. Mutta kyllä mä tahan Raksallakin olla, että ei ole sitä pelkkää toimistohommia. Okei. Mutta ei, lähdetäänkö hommeliin? Joo, lähdetään. Okei. Mitä se käytännön tasolla sitten tarkoittaa? Ruuaamista ja naulaamista ja vasaran käyttöä. No ehkä musta siihen on. Paukuttelee 8 tuntia, niin ei tarvitse salilla käydä. Mikä tässä sun työssä on parasta ja sitten toisaalta kauheinta? Se on melkein yksi ja sama asia, että ongelmatilanteet ja niiden selvittäminen. Oissa se tylsä, jos kaikki menisi ihan putkeen. Eihän tää olisi sitten niin mielenkiintoista tää homma. Ihan ovat kuin 2 marjaa. Kävimme myös Kastellin monitoimitalon työmaalla, jonne Markku siirtyy hommiin väliaikaispäiväkodin valmistuttua. Markku, yhtään niitä aikaisempia kohteita väheksymättä, mutta kyllä täytyy sanoa, että nyt me ollaan Raksalla. Joo, todellakin. Tämä on kyllä todella suuri rakennustyömaa ja tähän tulee päiväkoti, ala-aste, yläaste ja lukio ja kirjasto. Aika moni kompleksi. Niin, monitoimitalo. Joo. Mutta sä et ole tavallaan niin kuin tällä työmaalla mitenkään vastuussa. Että... En ole vielä. Sitten kun parakkipäiväkoti on valmis, niin sit siirryn kuukauden päiväksi tänne. Okei. Ja toivottavasti ensi kesänä pääsen sitten taas tälle työmaalle. Eli tää kyseinen työmaa on nyt se niin sanottu elinkaarihanke? Joo, tää on tehdään elinkaarimallilla. Eli sano vielä lyhyesti. Eli Lemminkäinen hoitaa suunnittelun, rakentamisen ja ylläpidon sitten 20 vuotta. Okei. Mutta asiakas saa sitten varmasti just sitä mitä tilaa. Kyllä. Työlaatu pitää olla sitten semmonen, että Lemminkäisen kun se kustantaa ylläpidonkin, niin ettei siihen sitten tarvita turhia rahoja, niin rakentamisen laatu pitää olla sillä mallilla sitten. Kastellista Kivisydämeen. Ihan Oulun keskustaan, missä vastavalmistunut rakennusinsinööri Marko on työmaa-insinöörinä. Tällä työmaalla rakennetaan noin 900 autoa vetävää maanalaista pysäköintilaitosta. Tästä tulee niin kuin ajotunneli, kaartuu tuonne keskustaan päin ja tässä lyödään tätä ponttiseinää tämän viikon loppuun mennessä pitäisi olla lyötynä maahan. Ja viikonloppuna ei pääse vielä parkkihalliin? Ei pääse. Tarvii ainakin jonkun verran mielikuvitusta, kun jos meinaa päästä. Mikä sun rooli on tässä tällä työmaalla? Eli mä oon niinku työmaa-insinöörinä, mutta teen myös niinku työjohtajan tehtäviä tässä ainakin alkuvaiheessa. Eli sä oot tavallaan niiden siimujen ja narujen kanssa jossain siellä ylhäällä ja heiluttelet kaikki toimeen. Ja sitten samalla joku pitää minusta siimoja kiinni. Niin, että sä et ole ihan kuitenkaan siellä ylimmässä. Niin. Päästäänkö me kattoo tonne vähän lähemmäksi, että mitä tuolla tapahtuu? Joo, eiköhän sitä uskalla. Mennään katsomaan. Tuossa on tuo pora-avain, millä ne poraa näitä ankkureita tuonne maan sisään. Työmaa-insinööri sitten hoitaa tuolla toimiston puolella aina kun tulee uusi työntekijä, niin vetään perehdytys työmaalle ja työkoneille käyttöönottotarkastukset. Semmosta. Kyllä mä pääsin hommiinkin. Marko laittoi tai oikeastaan päästi mut tärylätkän ohjaksiin. Eli tää on helpompaa kuin ruohonleikkurin käynnistely. Tästä vaan kaasu päälle.
virta-avaimesta virta päälle ja ei tarvii vedellä. Ja oikeesti niinku ruohonleikkuri on ihan pikkulasten hommaa tämän jälkeen. Kiitos Markku ja Marko. Tää oli mielenkiintoinen päivä. Jos suakin alkoi kiinnostaa Lemminkäisen kesätyöt, niin käy tsekkaamassa www.lemminkäinen.fi.